Ei tää varmaan rännikiekkoa voi lyödä. Tää pitää kesällä vaihtaa, tää on ihan paskana tää. Mä itekin pelannut junnuna tuli pelattua aika hyvinkin. Ja D-junnuissa mä olin sitten olisin päässyt tonne Pohjolan leirille, mutta en mä sitten viittinyt lähteä. Mä olin porokoiden kanssa olin mökillä, mutta kyllä mä siellä sen verran tein jalkatreeniä, että mulla menee kans 2500 meni silloin B-junnuina. Mutta ei sitä nyt kato Nylanderilla yläkroppa ollut sillä. Toinen oli loukkaantunut, toinen maalivahti ja toinen oli sitten vatsataudissa, niin valmentaja kysyi, että Korhonen, pelaat sä maalissa? Mä sanoin, että you name it, I play it. Että. No sitten siinä reenattiin siinä kesällä. Käytiin silloin, saatiin hallilla käydä kanssa. Ja sieltä tuli sitten semmonen isokokoinen puolustaja, tuli takapäin ja mulla taittui jalka. Oikea polvi meni, polvilumpio taittu sen verran, että ei siitä enää kalua tullut.